On alpha, forward, forward. Paitsi et saatana on tuolla vitu korvessa tuon vehkiösen kanssa. No ajatellaan, että no kaks menee ja sit... Alpha, go, go, go! 2MP, go, piston takes the cue. Ei ne halua liikkuu. Alpha, go, go, go! I'm the last vehicle, go! Alpha, free, move. Vittu mitä. No nyt ne sanoo meille, että move. Alpha, free, moving, copy, we thought we are the last vehicle. Tästä vaan se. Joo. Ei vittu mitään, arivataan siellä, täällä on saatana ajamassa, kun ei vauhu liikku. Musta tuntuu, että me ollaan tehdä kyllä toinen vaan, mutta siellä on se ihan sama. No se olisi se joku vaunu tulla meidän perässä, joka pitäisi olla täällä välissä, kun se ei sitä rotteluissa ole liikkeelle. Niin... Meidän pitäisi olla kolmas, alat 15 siirty jonon hännillä. Ah, silleen. Ollaan toinen. Se on sit joku no, alta ystä. Me ollaan kolmantena kyllä, me ollaan ihan hyvä. No niin, ei vaan näy jälkiin. No se jää jälkiin, kun tuo kakkonen jää jälkiin tuossa lähdössä. Vittu, onko se tekee sieltä? Joo, sinne perään mä oikein. Sä näkis mä minne halpaan. Tiedätkö mä hyppään? Mä oon tänne jätkä vetää liinat kiinni ristiin. Tarvis kun hipaus poikia. Tulee se meemi mieleen taas siis ihan videokin, missä tota, joku rallikuski on vähän hittaamon takana. Ja... Se on just se video, just se video mitä tänne tapahtuu. Ollaan saali 6 etelä 200 metriä. En tiedä mikä vaan me ees. Me, kuka tää nyt on? Alpha 2 at Charlie 6. Mitä tässä tapahtuu? Copy. Continue into the forest south of Charlie 6. Follow Alpha 01. He will observe what towards the smoking delta area. Mä en vaan ilmeisesti mä nyt jotain observaatiota. Me ollaan 03 ja 3 pitäis kyllä liikkua. Totta kai ne ei tiedä, no, ota, ota se. Sano radios. Joo. Te ootte Alpha 03 on tää vaunun nimi ja eteenpäin pitäis liikkeen olla. En tiedä miksi siellä pysähdytään. Joo, en minä kenttiin mitteille pysähdyttiin. Minä jatkan saali 6. Vittu tämä saatana marsuteena. Ota nyt suora pohjainen tästä. All alpha, smoke will splash in minute 5-0. After that... Okei, okay, perässä vaan sitten. Hyvä. Don't drive on the road. You are exposing yourselves. Back down to the forest cover. Ohjeet radiossa ei tätä kuulu tätä moottoriversmi. Taas kyllä lähipuhe. Onks teillä on intercomi? Ne pitäis olla menty, ettei ketään helvettiä enää tässä meneessä. Mä ei liiku. Odottakaa tässä, siellä on varmaan nyt kärkivaunu kattoo, mikä tilanne edessä. Vaunun kyleessäkään ei oo merkkiä. Ruotsiainen puhuu, et en tiedä onko alfas ketä. On. Selvä. Odotaan tässä lähetä keuliin. Me ollaan... Se vaikuttaa siltä, että me ollaan vähän liian ajoissa, kun se savu kehittyy vasta minuutin päästä. Niin, tulikohan se tuossa aiemmin joltain viesti, että odottakaa, että saali kuutosella joku. Joo. No, mutta me ollaan kolmas vaunu, että ihan ok.
Look alive. Smoke will be deployed soon. As soon as Alpha 01 sees that it is enveloped, he will start driving. You will follow him. Alpha 15 will take the back of the column. Odottelemme nyt savun verran keskittymistä ja sitten lähdet jyrkästään tosta ton aukion yli. Siinä se eritte rakoon. Forward, forward! Ja kohta lähdetään. Never mind, hold back, back, back! Ei lähdetäkään. No nyt, jumalauta, tässä on 50 minuuttia olla. Mennään perässä. Okei. Oliko se... pysähtelee tänne. Vittu keskelle aukkoa, saatana. Minnekä se nyt lähti menee? Okei. So what's happened to Toon is that there is apparently mortar fire landing at the boys' place where we will be turning, so we don't want that landing on top of our gunners. Apologies for the inconvenience. From us at 7 to south, but to clarify, there are enemies that's the one on the hill that we're supposed to attack. On firing borders, they're landing in about a minute. Tilanne on se, että vihollista on havaittu meidän jalkaisuus. Copy, Alpha 7. You will give go-go on the lead, and to them, then you will lose. Tuleeko käsky perääntyä vai mitä? Mä nyt ajan tätä vihreätä viivaa pitkin. Tänne tällä ajan So approximate splash time is 13.52.50. Vitu viiva! Kivest vaan se tarpeesta. No, ollaan kiveen vasemmalla puolella suojassa. Nyt on paska tilanne. No niin. Kuulostaakin siltä. Mitä tehdään? Vaan liikkuu vielä. Ei, silloin voidaan hypätä ulkoa. Ei mitään hätää, vaan pysytte sisällä vai ulkona, en tiedä. Onko meillä vihollista? Ammutaanko meitä? No, vihollista on ihan vieressä. Nortti istui tuossa vähän takana. Alpha 10, ETA Motors. Alpha 7, ETA. Ne ampuu meitä single raveri, jos me ei jalkauteta tuhota vihollista, niin... 20 seconds roughly, waiting for splash 20 sekuntia morttereihin, älkää jalkautta, kun me kuollaan omaa aivan suoraan. Copy last, be advised. Alpha 3-0. Go, go, go. Go, go, go. Revelille tiedos, tää ase hajos, et sillä teitä mitään, mä oon tässä piilossa. Kuitti, muu joukkue tulee meidän takana. Heti kun muut vaunut tulee tähän, niin jatketaan suunnitelman mukaan. Be advised, we might have enemy infantry of where we are turning. Niin se muuten hajus, ampu vihu vai? Vaan me ei oo ampu meit jollakin raketilla. Että, semmoista. No hei, otan tuo hyvän uutisena, ei sentään kaikki kärjistytty sinne sisälle. Sentään, meni vaan pyssy. Täältä on tullut mortaria tonttia. Joo, mortari laskeutuu koko ajan meidän viereen. Enemy on the road, we just passed and keep going. No, tää on ihan kulusten. Tässä on nyt meidän omat paunut tästä ohittaa meidät, kun jättiin vähän keuliin. Mä nyt teen tästä ajoneuvosta semmosen L:n tähän, että tuossa on iso kivi meidän eessä. Nyt menin kaks meidän ohi. Hyvä, perässä vaan, perässä vaan. Perässä vaan. Me naapuriryhmä jalkautti tähän, ne huuti tos äsken, että sanoisin, että mä oon tähän saavutaan okay. Enemiikon. Tehkää sama vauhu siis. Repeat. Alpha, all the... Mitä tehdään? Ulos, jalkautus. All Alpha, drive to dismount, drive to dismount. Ulos, jalkautus! If that's possible. Alpha Zero, we have to dismount. We have to dismount early to reach your enemy action. Copy. Metsikää vähän kattoo haavuttumaan. No niin, ryhmä, me jatketaan jalkaisin. Punani, ottakaa kärki, lähdetään northeastiin kivien oikealta puolelta. Did any Alpha have contact with enemy vehicles? So safe, I can Alpha 3 will continue towards the original of the dismount. Copy.
Alpha 1 to contact by the Alpha Line formation marker somewhere. So be careful. Friendlies and enemies intermixed in the open. Petteri 340. Ode tukee Jonia. Toista. Petteri sulus 340. Saatko ne pystyy? Alpha 10 number 7. Are you cutting? Laitanko Big Johnny vai minä Dragoni? Laita. Alpha 3 visual enemy BTR north of the 1 about half click. Punainen teilattu tähän vittu. Mä oon ainut vissi elossa ennen. Northwestista ampui tiemyötäisesti joku yksittäin. Mikä näkee teet, mä voin tulla auttamaan heidän kohta savuoteen päälle. Porota. Arvotaan sitä Petteri. Reaperi ohi. Onks siellä Petteri? Mä pystyy yllä toisen. Alpha 10 plus Alpha 1. Se oli MTLB, peruutti pois. Northeastista ampuu joku vihu vaunu ampuu meitä. Se varmaan tappaa äijätkin tähän. Minä vetäydyn takaisin. Kuitti. Reveli, siis jos meikä savuttaa nää omat äijät ja hakemassa, niin se menee suoraan ton vihun vaunun tota näkökenttään. Eli omat ei pysty ampumaan takaisin. Savutaanko silti? Heitä. Se punaisen savun pohjoispuolella tuo yksiläinen kuusi, niin on sen juurella joku ukko tuossa. LFT 3, we are unable to move towards key 1, enemy firing along the road. Alpha 1 this off. Alpha 10 this off 1. Ota irti mitä saat siitä. Seems like 10 is down, 15. Odotellaan nyt toi kun ne saapu halveen, niin yritetään Dragonilla uudelleen sit vaan noissa on siellä. Suolaa meitä, jos me yllytään toi tien. He has 2 of 3, come on. Please repeat last. Ja ilmeisimme meillä on niinku vihollista meidän iisti puolelle, jotka ampuu meitä kylkkiä aina sekuntelle. Puitti, siellä pitäis olla meidän toinen joukkue siellä itessä, että... From Alpha 1 to anyone who hears this, remnants of Alpha 1 are currently pushing north towards Alpha 1st objective, we're trying to at least. Delta 3 etelä position, we are pushing north west of the road. Noni, omat puskee, liitetään mukaan. Dragoni kantoon, lähdetään northeastiin. From Alpha 7 to Alpha's interrogative, where do you currently see enemy forces? We have possible enemy vehicle northwest. Engine sound. Tuhon teillaan tuu hommaa tuohon pohjassa. From Alpha 1, we have enemies approximately on Alpha 1 green marker east of Delta 5 position. 7 copies, I'll hold siin fire for now, but you call me up when you see something. Mitä? Konekiväri ekana, selvä. En mä halua kuolla. Hyvä, sinne Immonen perässä lähdetään hyökkäämään tän tien yli. No missä sä nyt loppurimaa? Tarvitsee J-Reveli apua sinne. Dragoni on kannus, mä tuun takaisin sinne Big Johnny. Hyvä, jatkaa liikettä northeast. Vaunun tilanne mikä? Sitä on punainen ja moottori rikki ja sitä aina vehkeellä pysty korjaamaan. Ivo, missä sä kaatunut? Mä en tulkaa enää niitä. Jalkasin meidän kanssa. Minun on halva tässä yks, tämä kuoli. Okay. Ne ampuu muuten southeast suunnasta about 120-115 niin koko ajan. Voi tie jäädä tähän, jatketaan suoraan norttiin. Alpha 3 now at Delta 1 moving north. Lost half a squad casualties. Joo, meillä on vihollista selustassa southeastissa tässä jalkautuksesta. Kuitti vihollista meidän selustassa. Alpha 3, we're tossa taking tiellä, enemy fire to our southeast. Kontakti myös edessä North-Northeast.
Alpha 1 to all Alphas. We're probably about to go dark. We have multiple enemies on the ridge line. Hill 43 up northwest towards Delta 5 marker. In close engagement right now. Copy last. Oi. Hyvä. Levittäkää vaan, pitäkää värit ja lähdetään ryhmään tuonne northeastiin. Vihollisen puolipartio tulee meidän selustasta tien myötäisesti. Kuitti, saatteko te yllättyä? Alpha 1-7, did you have any at Delta 6 or Delta 5? Ja naapuriryhmän vaunu yritti tukea meitä, mutta kuoli tuohon se ampuja. Alpha 1 affirmative, we're currently taking fire from Delta 5 and possibly further away from somewhere like Delta 9 road. Kuitti, meidän joukko on nyt aika huomassa asemassa, viljellään po kolmesta suunnasta, ei voida sille mitään. Try to get the first trap once there's no chance. Northwest, tuolla ton, mikä toi on toi rinteen päällä, siinä näkyy. Enemy armor west, somewhere near Delta 8. That might be what's attacking Alpha 1 then. Alpha 1 is down to two people, we're holding the line. Tulee suoraan päälle eventuoraan vaskeja tossa rehtyllä. Varmaan kiväärikranaatti. Jo Delta Vitosilla on huudeltu, että siellä on joku vihollisen vaunua jalkaväkeä. Suunta 330 harjanne vihollista. Tuli joku RPG ihan viereen. Meikä Jussuks meni maihin meikä hoitaa. Alpha 1, Alpha 7, you'll have smoke at Hammeri Delta 5 in roughly 2 minutes 50 seconds. That's 14. Näkee myös ampua tähän, viunetkin ampua meitä. Suunta 90, sieltä tulee tulta. Suunta 90. Suoraan east. Alpha 3, 100 north of Delta 1, taking enemy fire from a straight east. Silmiä ette. Repeat, we have enemy east. Näette meidät siis, suojaan. Haluton. Sulla on jo kiikaret. On. 120 suunta. Tuo yksinäinen mänty tuolla se vasemmalla puolella. Pitäis olla se sinkomisius. Looks like there's something big and heavy up towards Delta 8. Hammeri on menettänyt verta paljon, tarvis verta. Reveli vielä pystys. Kuitti Hammeri, me eikä tulleesta. Oota sä Reveli vielä takana. Affirm, there's a BTR roughly Delta. I'll try to get some water or power supply. Ei vittu herkiks se osu! Anteeksi. Herkis ottaa ihan vähän irti, ihan koska kuolen ihan just. Oletat, että sua ammutaan idästä? Kyllä, juuri sieltä. Hapiks on ihan tullut pahasta. Pitäisikö meidän tästä yrittää vähän toiseen paikkaan? Me ollaan nyt ihan... Meidän paras mitä me voidaan tehdä, jos me saadaan ja ammutaan edessä olla viholliset, se on se mitä me voidaan tehdä. Ammutaanko me tuohon Alpha 2, Alpha 3, what's your status? BTR Delta seems to have backed off. Alpha 2 has taken some casualties. We are somewhat north of the dismount, Nimen I believe somewhere between Foxtrot 3 and Foxtrot 6. Hammer. Johnny ja Ode elos. Flash on smoke for Delta 5. Copy last. Alpha 3 at Delta 1 North 100, break.
Taking enemy fire from our direct east, Craig. We are down to 30% strength. Jees, elikkä meidän itä- ja länsisivusto on nyt avoin, Craig. Meillä on Alpha 2 puski best pohjoiseen, elikkä siellä suunnassa on omiin. Alpha 1 on kuollut. Järkki suoraan Northwest Petteri, 200 metriä. Järkkis, hammeri anteeksi. Northwestis on 200, siinä on vihollisen jalkaväkeä ja vihollisen BTR. Paljonko matka? Sanoisin, että 200 metriä. Onko se kessille? On, jos sä näet sen vaunun, niin ammu heti. Sä näet, siinä on toi rinne, ne viholliset on siinä. Kuulet varmaan sen konetykin laulavan. Lähetään kiertää tuolta oikealta, jos saatais kylpysotte. Tää on visperi päällä. Itse asiassa mä en kuule mitään näitä ympäristöääniä, mulla kuuluu vaan puhe. Alpha 10 is back on AlphaNet. Do we have any elements in the Delta 6 area? Hello. Hello everybody. There is some serious fighting at Delta 3. So if you have no instructions, head northwest towards Delta 3. Yeah, Alpha Com lyhyt YK. Yeah. Otetaan he kokoon tähän etelään tiedä tästä ambulanssista. We are at MFP 1. Koko komppani ja spawnas tähän kerran. Alpha 3 at full strength at the respawn. Sounds our vehicle. We will do so. Everybody on me. Alpha 2 almost full strength at the respawn. Odotellaan, että ne päättää, mitä me tehdään. Tässä nyt on aika paljon väkeä, millä tehdään jotain liikkeitä. Uudet kuviot. Onks Ode ja Jonni vielä radiokantamalla? Yes, me ollaan ja täällä kiven. Meillä spawnas aika pitkälti koko blueprint puoli tänne. Siellä voi olla hiljasta vähän aikaa. Täältä tuli 51. Okei, Alpha, those of us will respawn in the area. We might have enemies for north and northwest, so we will just push with whatever infantry we have at the MSP area towards Charlie 8, clear of the area between Charlie 3 and Charlie 8. And then we will continue on foot towards Delta 3. Vehicle crew will teleport back to get their vehicles. Alpha 2 cop is pushing to Charlie 8. Alpha 1 cop is pushing Charlie 8. Ei oo Bravo tehnyt edistystä. Alpha lähtee nyt hyökkäämään jalan täältä MSBltä Northwestiin kohti Charlie 8. Kuitti. Meillä on vihollisen sinkopartio vieressä ja vieressä tarkoittaa 200 metriä or so. Kuitti. Tehkää vahinkoja pysykäälässä niin pitkään kunnes saadaan vahvistuksia sinne. Noniin, elikkä ryhmä. Elikkä kartta auki. Ollaan nyt MSBllä. Käsky on lähteä jalkaisin hyökkäämään Northwestiin jossain Charlie 8 ja Delta 3, todennäköisesti siellä Delta 3 on vihollista, niin suoritetaan hyökkäys nyt sitten jalkaisin, koska meidän vaunumiehistö on tosissaan vielä kiinni tuolla vihollisen selostassa niin sanotusti. Tossa on jo ykkönen ja kakkonen lähtee meidän edellä, otetaan me tästä perää. Kafe muuten, että kai hän kärsinyt liikaa äsken kuolta, niin otanko nyt jo irti sen kiikarin tosta Dragonista? Oota vaan, kiikarin hyvin. Oliko se nopea vai vuodit sä siellä verran pitkään? Niin kyllä tästä harjoitetaan suoraan norttiin 400 metriä. Hyvä. No niin. Lähdetään liikkeelle. Punainen, saatte ottaa tässä kärjen. Niittää mun joukkueen perää. Lähdetään järkäsin Northwestiin. Kohta kuullaan toisen kerran. Sä kuulet, meillä on vain yksi tähtä, jos on mulla. Mikä Northwesti? Näköjään. Kyllä. Selvä. Sitten ei mitään. All on me. Eli jos mä kuolin, niin yeah, vehicle crews, get new vehicles again, and we'll figure out something for you to do after we've cleared out the vicinity of the MSP. That's what we need to do at the moment. On muuten vähän rupeaa bändinksiä. Alpha 03 is still stuck dismounted at Delta 1. Vandu, bara så att du vet, du är inte i något squad nu, bara så att du vet.
Vaunust on hengine korjattu ja turrettiin mennään reilu 2 minuuttia, jos varmaan pitää aseen vielä korjata. Kuitti. Kyrji. Lähetä. Alpha dismount pohjoispuoli 100 metriä, vihollisen vahvistettuja asemia plus PTR odottavat siellä. Sain, välitän. Tänto. Alpha 10, Alpha 3. Alpha 2 send transmission. Our living vehicle told us that there might be enemy contacts southwest from Delta 3. Copy, southwest from Delta 3. I've also heard reports of enemy machine gun Delta 2. So we'll clear out the area just around the respawn, and then we'll tell that to the company. Alpha 3, our vehicle crew reports enemy BTR and fortified positions Delta 2 west about 200. Reivel tiedoksi, että toinen Alpha-ryhmä seuraa meitä tuota perässä, niin... Okei, okay, Platoon, have we had any contact up until Charlie 8 yet? Ne vahtii meidän liikkeet. Tos ton pellon yli metsän reunassa, niin oliko jotain savua? From Alpha 1, no contact so far. Lähinnä, ettei nyt mennä ihan suoraan vihollisen tulilinjalla. Joo, älkää sitä peltoa ylittäkö, otetaan enemmän tuota vasemman kautta. Kohta saavutaan jalan tohon Charlie 8:lle, jos seuraatte karttaa. Joo, saa paikka mistä mä kerroin. Helvetisti porukkaa, muutama ukkoa ammuin, niin varmaan 7 kiväristä tuli luotiota. Sai, on välitty. Alpha 3 has passed Charlie 8, no enemy contact. Copy, the platoon will move on foot, Charlie 8 to Charlie 7. We will meet, you know, rendezvous everyone at Charlie 7, then we will push to Delta 3. 7.92-ish. Copy last. 10-2. Go ahead. Tuolla joku oma kiikarmi ukko tuolla lännessä mittasä kiikarmi. Copy. Is there any enemy activity in the Delta 3 area, do you think? Janka, tuolla joku pitun neukku tuolla pohjassa. Not currently. Ne on neukkuja pohjassa. Ammutaan pois. Mut siis Alpha hetkinen, ootko tässä vaunulla vai mistä Alpha katsotaan? Alpha 1 is with Charlie 7, over. Punainen pohjaisessa viuhametten laita. Okei. Okay. Joo, okei, me ollaan tässä. Meillä on omii pohjaisessa, northwestissä. No vitu tommonen kakiukko Kalashnikovin kanssa olemaan. No niin, no sitten ampukko. Joo, mä näen. Kopi. Alpha 2 informed we have friendlies. No niin, siellä se Alpha tulee. Of Charlie 7 about 300 meters. Kunhan ne vasta tulee muuryhmä, jatkaa liikettä tänne omia vaunuja suuntaan. Alpha 3 no, contact north of Charlie 7. Tree line. Copy. In it's going. Pidä tämän tämän. Orei kysyy, että makautaanko sillä sinkoa siinä vaunussa, kun tuolla on vihollisen sinkku pohjassa. Kuran jatkaa vihollisen lamattamista, muu ryhmä liikkukaa vesiin puiden suojaan. Alpha 01 is now at Charlie 8, Marco, where do you want us? Copy, I have enemies on Delta 3, see if you can engage those guys. Muu ryhmä sitten tähän, ottakaa puista suojaa, alkaa lamattaa viholliset North East Teamsissa valkoista savua, että kunhan ne pääsee irti. Okay, so we have Alpha 1 and Alpha 3 at Charlie 7, correct? Left of white smoke, if you see any movement, shoot it. Alpha 1, correct. Alpha 2, what's your position? Johnny, menitkö mihin tästä? Alpha 2, still holding. Mä oon tässä Eastissä vielä, mut kysyt kun mä kasan, okay. Että onko joo, sitä sinko? Joo, syyn, on, sinko. No niin. You want us to wait or move forward? Vihollisen vaunu on tässä. How heavy is the contact at the Delta 3? You guys think we can advance from here? Ideoita, niin. Kuulemme, ottakaa irti ja tulkaa vestiin, että tämä on ryhmä täällä puiden suossa. North-east, I think we can advance. Copy. Ja, let's have the platoon push to the three line from Charlie 7 to Delta 3. Myötäkö muuten mikä ryhmä, että on ottanut tai parti ottanut tappioita?
punainen, saatko viimeisen? Ottakaa irti ja tulkaa vestiin muurhimen luo. Ode, tuo tuossa oli käsikranaatti. Joo, otitko granaatista? Out of three, I think the entry on northeast has retreated. Might be possible to boost north now. Jos on haavoittuja, niin te ei nyt, niin voidaan hoitaa. Well, if we can cross now, can you guys press north east in the currently in the Charlie area? Okay, you got friendlies there. Yeah, we have enemy centers first over there. And there is an enemy trench line near that white smoke north. And I want to go to the right and take the town of Kusela. There's not a lot of enemies stopping us from doing that. Okay, well, we need to push too, so we can push on the left flank. Just to deal with that. Sure, that's range of officers. They keep splashing there, starting 5 minutes ago and continuing as recently as 1 minute ago. Yeah, I know, but order is in order. Niilo ne on haavoittunut. Oikee käsi ihan. Kuitti, hoitakaa tässä kohtaa. Sitten kun haavoittunut on hoidettu, niin lähdetään liikkuu pohjoiseen. Tonne minne omat jalkautti. Mitä sä pusaa sinne sitten, pattakoon mä niitä vöitä saisin itselle. Vöitä! Annatko minulle Alpha, vöitä? Alpha, this is Bravo 3 on your platoon that where's friendlies, where's the enemy over? Copy, my platoon is on Charlie 7, I will soon begin. I'm trying to move from Charlie 7 to Delta 3 at this time. Some enemy infantry on Delta 3. Couple of us will meet you at Charlie 7, out. Okay, for 7 will deploy smoke to try to shield our left flank. Alpha 1 and Alpha 2, as soon as you guys deem it possible, attempt to push northwards for this tree line. Bravely off. Orders for Alpha 3. Stop that, BTR, look well. Zombie. Alpha 3, you will take be moving in the back, behind Alpha 1 and Alpha 2. So all 3 essentials be prepared to support the others, they run into trouble when crossing. Alpha 1, Alpha 2, are we ready to move forward? Alpha 1 ready to push. Let's go. Ykkönen ja kakkonen lähtee nyt ylittää tätä jalkasi. Me seurataan niiden perässä, annetaan niille vähän tilaa. Joo, mä olin kyllä ottanut sen repulista yhden jo. Tuossa lääkit sit. From 7 to Alpha, there were a handful of enemy infantry on Delta 1 West 100. The BTR has fucked off north to Delta 5, roughly. Okay, tässä on tilanne, mitä meillä on käskyjä. Odotetaan, että ykkönen ja kakkonen lähtee yrittämään. Delta 1 West 100 on the hill. BTR northeast of that, somewhere in the wood. Smoke landing Delta 1 south in roughly 20 seconds. Now enemy small arms from Delta 1 west 100. Smoke landing. Me ollaan pystyssä. Alpha 1 is now pushing north. Oliko tällä lamaria? On. Tässä on kaksi. Niin. Ota vaikka temppu tuosta matkaa. No, Alpha 2 also pushing north. Copy. Alpha 3, as soon as you see that Alpha 1 and Alpha 2 are comfortably on the other side, follow them. Nyt näette tuossa meidän etuvasemmalla, muut ryhmät kohdistuvat on Charlie 7, ready to order out. Copy. My platoon is now moving north from Charlie 7 to Delta 3, so if you have the possibility to follow us, go ahead. Couple of us moving alongside you. Are we on line formation,
No, it's whatever you can do with formation right now. Couple of do we have is the infantry dismounted or not over? Alfa, the tiedätkö sinä vaan se, että katsoo tuossa ympärissä reveli, niin tota, me ollaan aika supussa tässä niinku vaikka joukkuetyyli, että jos tähän tulee epäsuoraan, niin tulee paljon tappioita. Tämä on totta, niin omat ryhmät levittää nyt tuon meidän eteen, lähdetään mekin ylittää. Punainen ottaa taas carry, lähdetään suoraan norttiin, yritetään tässä saada Alfa, kuulia. Do we know if that, that blue smoke or northwest is friendly or not? Blue smoke is friendly. Blue smoke is friendly. There are a couple of enemies still west of the blue smoke. Not blue smoke, the white smoke, the mortar smoke. Well, let's try to continue just pushing with the entire platoon sort of northwest from Delta 3 to just secure this little patch of forest for ourselves. Alpha 3 moving. Alpha 2 pushing. Reserve westest. F3, make it the crossing now. We are taking tracer file far northwest. Copy. Hammeri otti oikean kätteen tulta. Kuulitti meidän puun taakse suojan paikkaa se liitosryhmä. Kyllä, ja siis heti kun pysäyt, niin meikä hoitaa. Noni. Oma ryhmä edessä, levittäkää oikealle puolelle. Alpha, this is 3, we're taking the forest northbound vehicle falling by. Jos haavoittu jalkaan, pistä parrakeen tässä ensiapuun. Erkki, sulla on hommia. Kuit. Ihan tuon just 5 sekunnin hammerin kunnossa. Kuitti. Haluttuna, että hoitakaa itse ne merkkiä ottaa muut. Levittäkää näyttää oman ryhmän oikealle puolelle. Vihollista northwestissä seuraavalla kukolla. Alpha, this is Bro 3. We're flanking them east from. Copy. Alpha 3 is now across. Engaging enemy northwest. Suspecting them to pulse around the extra plenary. Copy. Meikä tuli tähän omaan palaneen vanun viereen. Onks tässä tota, missä päästä on muut? The part team that was there seemed to have no, directivity. Oli herkki saattiisti. Joo. About semi ready for tasking again. Hetki, löysin tästä pohjan kuolleen. Punaisella savulla nyt omia, punaisella savulla nyt omia. Okay guys, I think what we'll have to do is just continue fighting. Bravo is flanking on our right at the moment. Alpha 1 and Alpha 2, sit rep please. Suoraan nuotis kaivittuja asemia siellä vihollista. Kuitte, ampukaa. Herkki, niin ilmoita radiossa, kun kaikki haavoittuneet on hoidettu. Alpha 1 is currently in contact with Dagi and enemies somewhere Delta 3, between Delta 3 and Delta 2. Copy. It'll take a moment. I'll try to. Yeah, I'll borrow a M113 just to get a key on my process. I'm gonna get visual and see if I'm supposed to. Yeah, the docking positions are south of Delta 3 and in Delta 3 in the ridge line. Apu puhuu sieltä kaivetusta asemista.
Log in position, we're just south Delta 3, is that correct? Wait one for the fire mission, we are currently advancing on the docking positions, the enemy might have received it. Yeah, friendly's on Delta 3 right now, friendly's on Delta 3. Alpha 7 copies. FY, slot the permissions take roughly 3 minutes from shot to bash. Alpha 1, what's your position? Herkis kauan menee, että saadaan haavoittunut Alpha 1, Alpha täällä. Kape on valmis, eli nyt on valmis näin. Go for Alpha 1. Mut siis, what onko joku muu tippunut? Me tarvitsee apua. Alpha 1 is on Delta 3. Mulla ruutu vilkuttaa valkoista, mutta sain muuten itse paikattua. Pistäkö mä morfiinia tähän itselleni? Ihan suoraan pois näkyy. Laita vaan. Ihan suoraan pois näkyy Petterin renkaat. Alpha 3 here, do you want to push or keep holding this position? Run. Alpha 3, follow the rest of the platoon into the target position for north. 3 copies. Noni, hyökkäyskäsky. Lähdetään suoraan north-northwestiin sinne, meni omat meni tämmönen linnoitettuihin asemiin. Pistetään sininen vaihteeksi kärkeä. 20 of the 2 squads currently in the dugin area by Delta 3. Do you have any enemy contact at the moment? Lähetä Revelillä. Mitä me tehdään, minne me tullaan? Missä te ootte, mikä tilanne? Nordista tulee suoraan tulta, elikkä... We're taking heavy fire from dugouts toward north somewhere. Suoraan pois, Petteri. Päin päällä. Dragoni pystyy, jos näet sen. Ode, lähetään uudelleen. Pystyn vaikuttaa tästä. F3, we've got BTR 2 and 0, preventing our movements. 2-3 astetta pohjoisesta. Break, break. Enemy pushing oikealle. From roughly Delta 2 towards Delta 3. More than squad size element moving northwest to southeast. Osa hyö. Petteri vetäytyy. En näe Petteriä ollenkaan. Se vetäytyy tuonne toiselle taakse. Suoraan nortissa, näkee. Eli jos asetta siirtää tota... Jatketaanko liikettä? Ei jatketa, siellä on se BTR. Pitää odottaa, että se vetäytyy. Mihin päin siirrytään? Vasemmalle, bestiin. Raveli Johnny. Lähetä Johnny. Ollaan basissa, minne tullaan. Pistäkää tähän pystyy. Viholliset suora pohjana, liiku oikeat vasemmalla. Ajakaa... Johnny, ajakaa Charlie 7. Ilmoittakaa, kun siellä. Charlie 7 kuitti. Revni, jos meitä joku puhutaanko vähäksi aikaa, niin mä annan sulle verta puolittaa. Nyt tulee. Petteri näytti vetäytyvän. Aloitetaan se liike taas, eli sininen kädessä lähdetään northwestiin tän aukean yli seuraavaan metsälinjaan. Dragoni tietenkin irti. Peretämme. Dragoni irti. Tuo Petteri kyllä tuota lähdetään. From Alpha 1, I just got the info that Alpha 10 is currently down, being medicked. All Alphas, beware, there's possibly enemy vehicle somewhere north of Delta 3. All Alpha, this is Alpha 15, 15 takes command. Herkistä sen toisen ryhmän haavoittu. Hyvä, mä kuolen Northwest-tuululta kapeamaassa. Mä vastakkaan siihen vitun tulee. Northwest on... Kyllä. Joka suikka nyt ampumaan sinne päin, niin saadaan otetaan kuolet vittuun tästä. Ehkäkään savuja ja tätä irti. Siellä on niinku niissä asemat. Ne on niissä asemissa. Savuuttakaa.
Second. No niin, minä asun pressa ja minkä te muut helvettiin tässä. Most of the squad, but the enemy is currently prevent this moment. Ilmanen, kuinka pitkälle sä menit? Ei, me menty pitkälle, kun me ollaan samassa savuilla vieläkin. Meitä savutti kanssa, mä tuun hakee tota niitä Samoin tuo kapeen minuutista. Olemme F-15, we're going to rest the hill to our northwest. Form up southwest 100 of the foxholes. Noni, miettää jo. This is Alpha 2 reporting, we have enemy contacts at Foxhole 1 and Foxhole 2. Ne, jotka ei ole haavoittuneita, niin hyökätään siitä sen savun läpi. Nyt pitää päästä pois tästä paikasta, eli eteenpäin savun läpi. Mikä sun? North, northwest. Meitsi hoitaa kapeen tässä äkkiä. Juu, lääkintämies hoitaa hattomasti. Meidän mars... Ei me reivillin voi jää hyökätä, kun tulla on sulla puolen ryhmää täällä kuollut tai puotaa tai jotain. Ollaan Charlie Chase. Kyllä mä tiedän sen. Ne, jotka ei oo haavoittuneita, niin nyt pitää liikkua. Joo, ne on vaan tarjolla tässä tien vasenta. Reveli OD, mä oon Charlie Chase. Alpha 7, kuitti. Lähti varmaan valkoista savuuteen pohjoiseen. Siinä tällä hetkellä oman hyökkäyksen kärki. Tarvittaisi tukea tänne. 15-7. Kilo 7 is shooting force 1 splash in 1. Anna vaan vöitä. Mistä varre? Fan, peka på kartan vart vi är. Vi befinner oss. Ska se här. Ja toistan sitä mukaan, kun haavoittuneet hoidetaan, niin lähtkää North North Westiin omien marssujen ohi kohti noit linkattuja asemia. Nyt pitää hyökätä sinne. Ja, det är taget. No, vad fan, du släppte om i David 3. Du är återsatt, eller hur? All Alpha from Alpha 15, regroup at Delta 3, regroup Baunu. At Delta 3. Meillä on vihollisen asemi Delta 3. Siellä on vihreä savu, jos sinne voisi lamauttaa, niin olisi hyvä. Pyritään hyökätä jalkaväällä. Alpha from Bravo 3, we're south east 100 meters. Alpha 7, all Alphas, we will have harvester splashing on Portsmouth 1 in a few moments. Please adjust fire if possible. Järkkis paljon, sulla on potilaat siellä. Nyt tulee paljon, vittu ne ampuu kohti, voi perkele! Elikkä ei ollut äsken yhtään, mutta nyt punainen ryhmä, tuo partia ammutti aika paskaksi tässä just. Otatko tässä pellon yli ja... Reveliporukka, jalkaväki. Meillä on ryhmän kärkipello yli, mutta suurin osa ei oo. Jos näet valkoista, valkoista savua, siinä on linnattuja asemia, missä vihollinen on. Dixon jopa 30 metriä näistä asemista. Kuulitti tälle Dixoni. Eli reilalle tiedoksi, kun partio on täysin tulen alla ja ei pysty liikkumaan mihinkään, koittaa selviytyä. Kuitti, pidät itse selossa ensimmäisenä. Reveli Odessis, ootko te valkoisella savulla vai onko vihollinen? Nyt oma kärki valkoisella savulla tällä hetkellä. Kuitti, en ammu sit sinne. Näkyy joku vaunu, nyt saa rinnettää alas. All Alpha, regroup at 1113 that just laid smoke. No niin, hyvä. Eli kaikki kädessä ovat miehet, otetaan nyt suojaa näistä kaivetusta asemista. Vihollinen lamattaa meitä suoraan pohjasta, sinne ei pääse yhtään enempää. Siis osastavissa asemissa ne ampuu vielä meiltä päin, eli kaikki on selvää. Punainen partio on täällä edelleen. Huitti, vihollinen ampuu meidän yli teitä. Olettaisin.
this Alpha 3 got approximately like one patrol north of Delta 3 at the first entrenchment line, Craig. Taking heavy fire from Foxtrot 1, Foxtrot 2. This is Alpha 2. We are currently at Echo 1 south 100 meters with our vehicle. And we have spotted enemy movement in the Bravo first objective marker, and it's we are unable to move forward with infantry. So I suggest armored push following Bravo from the east or something. Direct assault seems to be out of the questions. Johan, me erota tästä vaan asemat tähystys pohjoiseen, ei edetä yhtään enempää. Meillä on vierä edelleen tuolla pellon toisella puolella. Alpha 2 is ready to support Bravo's attack from the east. Punaisella savulla se vihollisen vaunu, jossa piilos. Kuitti punaisella savulla, niin savuttaa joku. Siinä on hyvä Alpha 7, all alphas. Interrogative, do we have any units that have crossed the main road to the north of Delta 7? Over. This Alpha 3, we are like 50 meters south of the main road. North of Delta 3. Vihollista nordissa. Copy, don't cross the yellow road for now. We're shooting howitzers on Foxtrot 1. So I don't want you to get killed by that. Siellä hän näkyis Petter, pystyks ampua? Hammeri, sulla olis PTR suoraan pohjaisessa. Missä? Okei, okay, joo. Reveli, onko täällä merikkiä tässä lähellä? Ei oo, se on tuolla pellon toisaalta. Vaunussa tosiaan yksi Dragon ja yksi kevyt sinko, että voitte tulla hakemaan siinä. Joo, meidän merikki on... Usa tulla kevyet. Mulla ei ole yhtään laastaria, että sen voisi saada vielä ihan... Annan sulle vähän, odota hetki. Sinne lähti mun sitä, on sun repussa. Onko sininen partio vielä mut elossa? Mulla on Big Johnny täällä kärjessä. Onko siinä metenkessä vaunulle hyvää suojaa, isoa kiveä tai muuta? Ei oikein, tää on aika huonoa seutua. Meillä on vihollisen BTR meistä suoraan Northwestiin. Northwestiin, melko etäisyys. Alpha 10, Alpha 2. Se BTR on niinkun Foxport 1, Foxport 2 välillä. Ei sä täältä kyllä pitää ampua. Kuitti. This is 7, seems like both 10 and 15 are either dead or unconscious. Just pidetään nää asemat kuin muuttaa voida. Hammeri on Roger, Alpha 1, what's your situation and position? Herkki äsken just pakkas punaisen kuntoon, niin nyt lähdin tulemaan teitä päin. Etin teet kyllä, jos olette sinne tippuneet. Niin. Eiköhän tosiaan Dragon lähekotekin nordvästä. Oma tuhoutuneen päivän läheisyys nordvästä vihollista. Muistakaa käyttää granaattia. Pakapää pois sit. Ihan pikku hetki. Herkki, sä tulen alle. Nortissa aika lähellä on vihulla. Menitkö Reveli ja tontti? Oletettavasti meni. Vaunu pystyy ampumaan savut tuosta tuohon, jos tarvitte. Etumaastoon.
vaunussa on vieläkin Dragoni ja kevyt sinko. Kuitti tuolla tota vihollisen vaunu on nähty, mutta jalkaväkkiä on tuolla North-Eastissä siis aika paljon. Kape, sinä olet uusi ryhmänjohtaja. En ole. Aivan maa. Ah, joo, Kape, joo. Tilanne vaikuttaa siltä, että Reveli, Hammeri ja sininen partio on tuhottu tänne North-Westiin päin. Siellä viholliset pyörii tuolla korkeammalla kukkulalla. En ole varma näkeekö vaunu niitä. Joo, mutta vissiin jotain vaunua tuolla North-Westissä. En tiedä, onko se paskana. Nuo Reveli täällä ihan paskana. Missä mahtaa Herksvetti? Onko elossa? Joo, meikä meni tota tänne ehtimään Reveliä. Elikkä ollaan aika etulinjassa. Ja viholliset näkyy noin 50 metrin päässä, kun niitä näkyy. North-Westissä siis olin teistä. On, meikä tota East puolella on omia, kyllä. Kuitti, meikä on täällä kuusen juuressa, niin en varmaan näekään sitä. No, me voidaan vaunulla vähän ajaa eteenpäin, niin katsotaan mistä se vihollinen ampuu sitten ja tupatte. Metsikää hoitaa. Ja me voidaan ampua savut tuohon teidän etuun. Tehdään tämmönen taktiikka, että lähdetään North-Westiin päin hyökkäämään, mutta koetetaan kiertää sillä niinku täältä vasemmalta päin enemmän. Koska no vihollista ampuu enemmän oikealta, niin mennään me vasemmalta. Pää. Herkis, mulla on Reveli täällä tajuttumana näissä kaivutusasemissa. Mä oon ollut sen takaluun muuten auki, laittakaa se kiinni. Kuitti, Reveli on sinä tajuttunut, mutta meikin tota, mua ammutaan koko ajan, niin nyt on vaikea edes liikkua minnekään. Tuolla on vihollista North-West. Me voidaan tulla siihen tilanteeseen, ampua savut ja auttaa tykkituuten. Teidän pitää nyt vaan ohjata tätä vaunua sinne päin, missä sitä tarvitsee sitä. Auta sitä nyt. Nosta ylös, se on vielä elossa. Jos meidän oma vaunu näkee, meillä on oma hylätty vaunu North-Westissä, niin vihollista on tota 30 metriä siitä North-Westiin. Ne on tosi lähellä. Siinä on yksi oma hylätty vaunu siis. Joo, nähtiin äsken se vaunu. Tuolla näkyy jotain liikettä meistä, kun on North-Westiin just. No niin, Ode, suunta 320 oman hylätyn vaunun vasemmalla puolella kahden kukkunan takana, vittu Kalashnikovin miehiä. Tuntuu, että henki lähtee, niin ampukkia niitä sinkoja ja käyttäkää niitä dragoneja ihan vaan prohkeasti. Peruutan vaan, no sinua ammutaan singolla. Peruutta. Ja jotain KK tulee koko ajan niinku ihan päälle. Seven, all alphas, more landing. Delta 3 north, 50 in 2 minutes, 50 seconds. En ole! Koitan täällä selviytyä. Joo, kunhan se ei vuo, niin tuota, meikä tulee kohta antaa sille vähän sen epipeniä taas lisää. Sillä on varmaan sydän pysähtyä. 49, 20 to 30 or something. Joo, mulla on herkäs Reveli tässä. Revelillä on heart rate. Meikä tökkää tosissaan Reveli nyt vähän ruiskua persiiseen, jos se tuosta virkistyy. Tullaan siihen teidän asemiin ja vetään savut siihen teidän etumaastoon. Joo, tässä saattaa olla vihollista etuna, että... Helvetin hyvä. Harjantaa takana. Anta... No mä oon Reveli Bellata, ja sitten pistän epipeniä persiiseen. Ja sen jälkeen tikkaan sut. Mä oon sanonut, että North Westiin tuolla vihollisissa, kun tuolla on 100 metriä, 150 metriä. Joo, yritti taas ampua RPG:llä, mutta meni huti. Nyt tulee epipeniä.
toivottavasti herrät siinä. Elikkä siinä on kukkulan takana Nordwest 150 metriä. Nyt meidän ammutaan suoraan lännestä. Missä immonen? We're taking contact from the west of the arena, so be careful. Sinistä ja vaunusta suoraan länteen vihollista, jos siellä on mässä. Tokaa se jamppa kantoon sitten, ettei te heitetä jo käsikranaatille. Nyt ei liiku valiikaa, mä tikkaan sit vielä. Huomio, huomio. Meillä tulee oma eräsuora tuolta meistä pohjoiseen 100 metrin sisään. Vähän minuutin sisään. Delta 1 West 50-100. Vaunu keskity sitä länteen, suprassaama se vihollista lännestä pois. Ja jalkaväki hoittaa Nordwestiin tästä näin. Sitä vihollista kautta puskee päälle. Nyt on elossa ja niinku et voida enää mistään, että on homma ok. Loistavaa. Niin reveli takas pelissä, eli toista meillä on oma epäseuraa tulossa meistä pohjoiseen 100 metrin sisään. Noin 2 minuutin sisään. Järkkis, mun käsi vuotaa. Nyt on suoraan lännessä granaatti etäisyydellä vihollista jo. Kiitos, voiko sä heittää mun... Itseasiassa mä otan muutaman sileen sulta niitä. Omasta vaunusta on vestiin 100 metriä. This is Alpha 10 back to the vihollisia. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2, ammun menemään. What is the position of your squad? Eikä tikkaa 10 sekkaa, niin sut on tikattu, niin sen jälkeen ei pitäisi enää vuotta. Alpha 2, half a squad in respawn, half a squad on the field. Copy. Tikkaa Alpha 3, Alpha 10. Alpha 3 still at Delta 3 with half the squad in heavy contact to our... No saanko vaunu antaa suoraan kompassin suuntaan, niin mä saanko ohkalaan itekkillä kanssa suolemaan. Fires 350 lifted, you're free to move up now. 312, vaunu keulaan suoraan eteenpäin. My plan at the moment is to... I'm going to have a break through. 100 meters south from Echo 1. Copy. Alpha 3, enemy BTR active from the main road, north Delta 3. Sininenkö näkee? BTR active, main road. Copy. Sininenkö näkee? Alpha 01 and Alpha 15. En mä BTR. Alpha 2, do you think... Vaunut edes suoraan eteen, siinä on se päätiä, BTR. Half a vehicle, how many on edelleen siinä, suoraan edessä BTR. Alka 4. Vaan nyt teistä tiemästä etuasemmalle, noin 75 metriä better tie. En näe mitään. Niin se on suoraan noin alarinteessä. This is Alpha 2, enemy is still dug okay, in no, at the Foxtrot 1 position, over. Joo, se pisti savut näkyy. Tilanne on se, että me pidetään tää asema, ollaan edelleen kontekstissa, muu joukko yrittää tehdä jotain koukkoa, me ei olla liikkumassa. Vihreä savun vihollista, jalkaväki. Mä ampun paskas meidän vaan. Reveli, ootteko te samassa paikassa, missä oltiin äsken? Alpha 15 vehicle and Alpha 01, head to the MSP and you will try to mount up as many people into those vehicles as possible. Sain. Okay, Alpha 2 and Alpha 3 respawners, get into Alpha 15 vehicle. Uudet ohjeet, jos respasitte juuri, niin nouskaa Alfa 015 vaunuun. Alfa 2 into 15. Alfa 015 vaunuun, selvä. Vihreä savu sulla on vihollista. BTR paras takas siihen tielle kanssa. Nordwest. Vähän päällä vihu. Nyrää. Kerätään stamina, että mennään tämän L-tällinkin. We are at MSP 2. Lander you, bigger. In Delta area south. Punainen mikä tilanne. Yks plus yks. Seikkaillaan L-tällin kimpusa jossakin. Ollaankohan me joudun, että kaks pohjaseen jostakin. That's all for smoke. Lord kuulostaa Delta siltä, että me ehkä tulla sen. Reveli. Alpha 10, Alpha 2. Hammeri. Lähetä hammeri. Me ollaan Delta 8 tuo Juspoxin kanssa.
Kuitti, jos siellä on omia, niin alkaa niiden kanssa, kunnes ollaan jo. Järkyvä. Alpha 50. Jossain kaksi vihua Nordvestin tien vieressä mulle. Kape. From 7, Inspector unconscious again. Tussing on kas mun vieressä. They were lost, I heard. Kävi tussing. Odotetaan hetki, niin... That mentality. Tuu kapis. Mutta jota singola. Reveli on. Tälli tälli tuhottu. Voidaan lähteä. Delta 1. Alfa 7 toimittaa teleportti. Do we have any standing orders? Teemme päästä hakeen. Not that I'm aware of. I'm currently moving from Delta 1 up towards... Mis päin te lähit? Not Delta... Well, say Delta 6 west 100 to get a better overview. The area. I suggest... Käymä kattoo matosin nyt vaan, onko se vielä ajettu. Käymä kattoo southwestista, tuolla on meidän vanhoja vaunuja, jos nyt voistis vielä ajaa. Does Alf 3 have squad respawn? Any orders? On kyllä Timosessa, että ihan... Alpha 7, could you repeat last please? From Alpha 7, let's take the line Delta 6, Delta 5 East 100. Just to try to link up with what remnants we have north of Delta 5. Alpha 3 copies. No. Noniin, äijät hei kuulolla. Eli jos olette kartta oikein. Bravo seems to be in sporadic combat. Meillä on nyt täällä. Käsky on lähteä northwestiin tuonne Delta 5 huudelle. Ottaa siitä asemassa. This is Alpha 1 currently position Foxtrot 9 taking heavy fire from main road east Jalan. By the lake Jalan. Shore. Ei me toimita heillä. Keeping them busy. Jätä menee. Eli punaiselta tiedoksi me saatiin tota jalkamiehen käskyä, että me siirrytään tonne Delta 5 huudeille. Sama tietenkin tota kapelle ja tai kuin hammerille ja plus BXPlle. Joo. Mitä siihen respuja tuli mukaan? En muista minun kun viimeksi oli joku nainen näissä peleissä. Nyt kuulostaa siltä, että ruotsalaisilla on joku. No, tää aina silloin tää näkyy. Oda Reveli, onks teillä joku korjauspuhu käynnissä? No täällä on kolme vaunua, katsotaan onks se sit mikään semmonen ajettava. Tässä on toinen vanha, mikä kyllä liikkuu, mutta se turratti ei pyöri eikä sitä saa oikein korjattua. Reveli Jusaks, tuodaanko vaunu mukana sinne Delta 5:lle? Jos sulla on vaunu, niin tuo. Nyt on muuten tosi paha. Kyllä täältä semmonen löytyy. Kuitti, mitä edellään kohti Delta 5 toistaiseksi aika hiljasta. Näyttäis, että vihollinen vetäytynyt tonne Foxtrot-linjalle puolustusasemiin. Alpha 3, we are making good progress towards Delta 5, no contact so far. Ode, mitäs sillä story sillä vaan? Alpha 1, Alpha 7, are you still combat effective in any regard up at Foxtrot 9? Over. Voisko ottaa korjata tätä? Okay. Yep. Syössä vaunussa on yksi dragooni. Yep. Yes, we'll keep moving. Ode, oliko sinä inventoryssä mitään viisasta? Assume our own since it's so close. Yeah. Alpha 2 informing, we are Delta 6, we are taking fire from the north and northwest. Hammeri ja Usboxin vaunussa on täys tota, varustus. Copy. Try to move further west northwest so that we can reinforce Alpha 1 up at Foxtrot 9 or at least engage enemy from a position further west. So they have to split their force. Over. Se on tähän muuten ihan osa. Joku ampu. Vihollis northwest. Kuitti, vihollinen northwestin prioriteetti käskyä levittää siihen suuntaan. Delta 5 Northwestin vihollista vaan muut tiedoksi. Saitteko te niinku vaunun sinne? Sori.
päälle ja tää marssii huristaa. Lähti liikkumaan tää pahoita. Tuleeko me takaisin sinne syytymäpaikalle? Onko se vaunu siellä nyt? Ei oo, se ajo eteenpäin. Älkää olla sun varo. Ai kuitti. No me korjataan täällä yhtä vaunua, me varmaan saadaan se semmosen kuntoon. Että... Bravo is currently pushing into Foxtrot 3. Reveli, Hammeri ja Jusboksi on Marsun kanssa tuota, Deltaa nelosesta Eastipuolella. Kuulitte, me ollaan teist varmaan North-Eastiin parista metriä. Elikkä tullaanko me sinne North-Eastiin? Joo, tehdään näin. Break. Alpha 7, Alpha 3, can we get a fire mission at Foxtrot 7? Ootapa, ne oli North-Eastissä, niin ollaanko mekissä? Fire mission, Foxtrot 7, copy. Affirmative, enemy infantry entrenched on the hilltop. Meihin osui. Mä nyt ihan tiedä, mitä me oikein tehdään täällä, tää on aika huono paikka. Pidetään silmät nyt tonne Northwestiin toistaiseksi suojataan omin sivustaan. Shooting mortars, Fox 7, slash 2 minutes 30 seconds. Kuitti, lähetämme niiden perään. Ei jää tähän tää vihollista ampumet single. Tässä ryhmänjohtajamme nyt nähdään toi risteet, missä on Delta 5. Me seurataan tässä omia ja levittään tuonne länteen. Siellä alarinteen puolelle ja saapuston puolelle. Ja ollaan edetään. Bigson jätkö eloon johonkin osuun. Oot herkiksen kanssa. Ootteko missä suhteessa tohon risteykseen? Lähetä viimeinen viesti, kuka oli? Onks Reveli pystyssä vielä? Olen pystyssä, lähetä viesti. 2 minuuttia, niin vaunu valmis. Kuitti, jälkiryhmän tilanne, me ollaan nyt tässä Delta 5 risteyksellä. Otan tuulta suoraan pohjoisesta Foxtrot 8 ja 7 kukkulolta. Mukaan lukien sinkoon. Delta 5 pohjoinen kukkula. Alpha 1, Alpha 3, this is 2, what is your position? Reveli, Jusaks, meidän vaunu otti osumaa. Jouduttiin hylkäämään. Alpha 3 at Delta 5, noon northwest. Siinähän nämä onkin. Copy 3. Alpha 1, Alpha 2. No sieltä tuli suoraan tulta sieltä eestäpäin. Niin. Jostain on hyökättävä. From Alpha 7, I believe Alpha 1 is down at best at Foxtrot 9. We'll hold their current positions and await Bravo to move up and engage Foxtrot 6. So spread out and try to not get shot up by the enemies at Foxtrot 8. Okei, uusi käsky. Joukkue lopettaa liikkeen. Otetaan tästä suojasta asematta rinteen southwest puolelta, että meitä ei ammuta. Bravo tulee suorittamaan tukevan hyökkäyksen tuolta idästä. Eli toistan, otetaan asemat tästä. Mäen southwest puolelta ja silmät tonne westiin. Häiritäänkö savuilla niitä? Just mietin samaa. Ei, älkää hetki savu. Reikin tulee auttamaan, nortissa ampuu. Negatiivissa savuilla, älkää käyttäkö niitä. Vaudu valmis, minne haluut. Tulkaa,
Tulkaa Delta 5, tulkaa tän... Se on, pitäis olla mäen takana suojassa. Are we being engaged from Foxtrot 8 as well? Yes, they are spread along the Foxtrot 8, Foxtrot 9 ridge. Copy, I'll soften them up a bit at Foxtrot 8 as well. Then. Jaa, nyt tätä kaivattu asemia, sieltä tuli tulta. Joo, ryhmä kompassi suuntimat 325, mäki vihollista. Ei, mä katsoin, että maassa oli vaan verta. Yes, kiitos. Onko medikki tässä lähellä? Oh, herkki se on! Tuu paikka mun pää. Huomio. Huomio. Vaunu tehtävä, kun saavutte Delta Vitoselle. Mäki Foxtrot 9, siellä on vihollista. Sinne voi saada konekki väri. Foxtrot 9. Delta 5, 200 metriä. F3 currently holding a Delta White with that, which our vehicle heard at the moment once the problem makes its attack. Just keräs, tota, meni just tonttiin. Me koitamme auttaa. Ovat muuten, sitten kun päästään tuonne vaikka debriefing, niin kertoo miten tuossa nimi viittaa on, missä vaan. Alpha 7, all alphas. We are awaiting Bravo's assault on Foxtrot 6. They are shooting mortars at us right now. Then they will assault on foot. We are to support that assault from our current position. When they're done, we will move northwest to Foxtrot 8, Foxtrot 9. Over. Alpha 2 copy, so we support and then move northwest. Affirmative. Harjanteella meni joku ajoneuvo, en tiedä oliko se Petteri vai omaa. Petteri, se on putan. Lukaa pois sitä harjanteita, sehän suolaa saatana teille. Seems like there may be an enemy PTR along the Delta 9 and Johnny Fox 9 line toward. On se vähän verta ja sen jälkeen esitelin persiseen ja jos vähän siitä herroja sitten. Big Johnny otti kanssa osumaan Stabilon. Kuvitti, meikä tän Jusen Liunuksen tota, koetta hoita. Juuteni. Set up 3 with your BTR fire from Foxtrot 9. Noni. Hallo jota hallo. Oot elossa. Vee vaan tota aika pitkälle, koska ne osuu niinku meitä päähän nyt niin. Yksi BXP, pystytkö pistää Draconin sille, että sillä pystyy ampua? Joo, mihin suuntaan haluat? Tuolta tulee konetykkiä tuolta näin päälle. Johnny, vähän okay. Tota käsi vuotaa. Eli koetetaan saada se jokin tähän. Kone ottanut osua. Draconin päälle, niin saa sen otettua siitä. Tuolla on vihollisen vaan vaikka tuolla. Juu, me yritetään pistää Draconia pystyyn. Erkka, saputat toi. On vuotana paljon. Mikä on paljon perpäiräistä. Tuotaan parasta. Savuta, jos on savu. Mä lähetän nattiin kuten. Siellä on joku KK-pesäkin, katso Northwest 322 harjanteen päällä vihollisen vaunu. Mä nyt lasetan niin paljon laakia kuin saan menemme. Epiä persiin. Jospa se... Tässäkin mä saan ihan rauhassa ammuskella tätä maastoa. Mut sit huudetaan niin radioon, että niin ei oo omii faaraa 1, faarao 2 tällä alueella. Sitten mä katon kiikareilla, niin joku juoksee Draconin selässä siellä. Aha. Niin sitten okay. Huudetaan, että niin sinne alueelle tulee heitintä ja sit se edelleen juoksee se Dracon äijä niinku täällä. Kyllä siis me otettiin silloin täältä singosta, kun me oltiin jossain tässä. Joo.
Ei siis tää on mennyt aivan clusterfuckiksi. Joo, ei tässä oikein mitään. Tää on ihan täys. Mä alan olla aika lähellä, että mä en tosiaan mene tuonne alakerran baariin, vaan vetää loppuun asti perseet. Kallus Harry kännit for the win. Mutta kun baari on alakerrassa, niin eikö se oo ihan? Yksi nopea respa vielä, ei mene kauan. Jos sinne saa mennä, niin mikäs sit? Niin, jos sä oot tämmösellä vauhtia, niin sisään ja ulos 10 minuuttia, hei. Mitä vittua akaitsi? Siis paljon tässä on kontestietäisyys MSP:hen? Pieni. Miten lähellä sä kuolit sitä MSP:hen? Mä tiedän, mä kuolin jossain. Onks se ryketään? Ei. Hei, missä meidän MSP on? Se on... Dalailla mä ykkösen. Radius on 800 metriä. Se on tosi helppoinen. Mä kuolin jossain D8 ja D5 välissä, niin semmoset ja vihollinen ammu sarjaa ja läheltä. Nimenomaan meidän pitäisi avata uusi rintama tonne taakse. Meidän pitäisi ottaa irti suosiolla. Ei me voida sitä tähän niinku ilman päätöstä. Vihollinen on todennäköisesti D9:stä. Hei, käy samalla niinku viimeksi, että kaikki muut ryhmät on kuolleita, niin silloin mä oon teknisesti ottaa niinku alfa 10. Joo, siis että katot tuosta vaunusta, meillä ei mitään hyötyä. Paitsi... Meidän pitää tappaa kaikki muut RJ:t ja johtajohtajat, olkaa. Eiku mitään. Eli silloin on arvioiden johtaja. Ei me liikutaan nopeammin jalkaisin, kun tuolla vaunulla. Ei me kato päästä noitten aukeiden yli niinku... jalkaisin. Tonne ei oo niinku mitään asiaa niinku jalkamiehenä. Tää koko Harjanen on vihollisen hallussa ja sinne ei niinku oo niinku mitään asiaa tosiaan. Ei se oo, meil on Delta Viitosella meidän oma joukkue. Tai mitä sit on jäljellä. Niin vaunu kestää sen pienaseiden tulee, sillä on mahdollisuus nimenomaan heittää sitä niinku porukkaa niinku ympäri tuonne. Ei sillä niinku kontaktiin oo tarkoitus mennä. Mutta just sen verran, että ne ei napsi meitä jonkun pellon laitaan 500 metrin päästä. Sen sitten vaunu tekee edelleen. Ihan kohtalaisen hyvin. Gunnari vaan kuolee. No, ymmärrän. Eikö se Gunnari voi jemmata sinne vaunun sisälle niin, jo siinä vaiheessa? No, mutta ymmärrän arvikaita pointtisi, mutta mielestäni meidän pitäisi nyt tällä hetkellä tehdä vaan yksi rintama tohon, millä lähtee puskeen. Ja unohtaa ne vitun vaunut kokonaan. Niin, tässä on koko pelin ajan tehty sitä yhtä rintamaa ja löyty päätä tuohon seinään, niin se ei johan minnekään. Pitää niinku tehdä jotta uutta. Joo, se on aika vaikea, jos se on linnoittautunut mäen päälle, miten ne stampit sieltä pois. Joo, niin no, ei ole mahdollista. Onneksi vaunumiehistön ei tarvitse miettiä tämmöistä, joten me haetaan vaan se vaunu ja ajetaan takaisin sen. Tein, mitä käskitään? Joo, me lähdetään armikaan hakemaan sitä sitten ja me tullaan, jos löydetään takaisin. Joo, on siellä varmaan se ryke, kun se ei ole täällä, niin sillä on ehkä joku... visio. Tästä tulkista sua, koska on paikattu. On siellä ainakin pikkuhaavaa. Mitä? Tästä tulkista sut ammuttiin siihen, kun sua paikattiin. No, hei muuten ensi kerralla, kun mä menin siis mut paikattiin kerran ja niin, mä pääsin noin, se dragonin mehin heittää asemia ja se oli oikeastaan siinä sen jälkeen. No, pettymys, se olis vaunut. Varmaan se on tässä kuussa. Niin, mä oikeas vähän luulen. Tällä kokemuksella kyllä. Melko hurjaa menoa ollut nyt kyllä tämä eventti. Siellä on vielä paikannut CPR. Tilanne on tällainen, eli Fox 6 tällä hetkellä, niin Bravon osia, mä vittu käskin niille, että saatana kattokaa teidän sivusta, että kattokaa sitten koko ajan, no ei, sieltähän meitä ammuttiin. En tiedä, onks tällä Delta 5, Delta 6, eli just käskin heitelty Fox 8 suuntaan. Meillä on nyt tehtävä se, että jos nyt tajuu noudattaa tehtävä seikka, niin kohta pitäisi olla radar hallussa. Ei pahaa joo, mutta ei sit pääse yli. Siihen vihollista ryhmän verran ainakin tuolla Valkjärven pohjoispuolella, se joka ampui Bravoa kylkeen. Sen jälkeen niin Fox 6, Fox 7 välillä oli ollut ryhmän verran, mutta selvästi saatiin lyötyä pois siitä. Alpha 7 to all alphas. We now have a respawn wave. I'm going to repeat last message to F3. Johnny Ode.
Kuulee. Aa jaa, vaunu vissiin elossa. Voitte. Selvä. Päästää tänne mitenkin. Onks se sama paikka? Sama paikka. Joo, enköhän pääse. Kuul. Oude, voiko mieluummin tuoda sen vaunun tänne MSPlle ja ne otamme täältä? Kuitti, minä pelään eilen. MSP 2 markkeri, tietä pitkin. Kuitti. Desere, Oude, että mä en lataa sit tämän savupaskan tästä. No menin siihen commanderin paikalle ja siitä pistin sen seinä. Silloin se toimi, mutta... Kuitti. Pois niinku siitä aseesta. All outposts, this is Alpha 10, back on platoon MSP, I report apparently we have some friendlies by Delta 5, are those people on the platoon F? Niin, MSP-paikka mikä? No siis se, this is Alpha 2, we are at Delta 5, okay. Tietä vaan takas, southeastin suuntaan. Do you think it is viable for the platoon to move up to Delta 5 from the south? Tulos, muutama minuutti. Ja yeah, as long as you stay in the defilade of the ridge, we are currently not in contact with the enemy. You should be able to come here. Copy. The orders I've gotten from company is for us to take Foxtrot 8. So what I'm thinking now is that all the respawners will try to get them into the vehicle and push to Delta 5, dismount on Delta 5, and then just push an entire platoon to Foxtrot. Tuuko pois. Are the vehicle... are the... Gold table to get new vehicles. Over. This is Alpha 2, we are currently in the process of getting one. Sitten kun kaikki kyydissä, niin... Reveli kyydissä. Aja meidän sinne Delta 5 jalkautessa. Meidät sinne meidän taksisuojaan. Alpha 3 on to move. We'll be at Delta 5 in one mic. Waiting to task. Copy. Mä käyn nuokin kerran hakemassa. En tiedä, lähtikö se vihollinen helvettiin sieltä rinteeltä, mutta en mä niitä nähnyt. Mä ammuin sen 700 laakia. Kyllä se vaikuttaa, että ne on ottanut irti. Mut mua vähän pelottaa tuo Southwestin vestipuoli harjanne. Siellä ei oo ketään. Siellä voi olla single birdie. Alpha 3 at Delta 5. Meitä ammuttiin just. Copy. Alpha 10 is moving there together with Alpha 1, we'll be there in a moment. Jalkautus! The idea is, once we have the entire platoon at Delta 5, we'll try to make a unified push for Foxtrot 8. The vehicles will take fighting positions south, or... They'll take fighting positions around Delta 5 to try to support the infantry's push towards Foxtrot 8. Be advised, we have one vehicle less now as Alpha 15 plus driver has to disconnect unfortunately. Oikein, joudutaan odottaa etenemiskäskyä. Hajauttakaa, pysykää rinteen southwest puolella, nyt ei tarvitse turhita. Vehicles, check in once you are ready to take positions to support the platoon's movement from Delta 5. Vaunupra ilmoittaa tuon joukkueen verkkoon, teitä käsketään siellä. Alpha 10, Alpha 2. Go ahead. Could you repeat the orders please? Varokaa tosiaan sitä Southwestin harjaa. The infantry platoon is the Delta 5. The platoon will push together from Delta 5 to Foxtrot 8. Copy, 2 is ready to push. Are we ready? Copy. Alpha 1 will be with you guys in maximum 2 minutes, I believe. Tilanne on se, kohta suoritetaan hyökkäys jalkaisin North-Northwestiin kohti Foxtrot 8 ja hyökätään jalkaisin vaunu tukee konekiväärillä. Eli valmistautukaa punainen puskemaan ja loput ottaa suojelusäännö tästä lähtee joukkoon. Mitä se sanoo? Kohta lähdetään liikkeelle, suoritetaan hyökkäys jalkaisin North-Northwestiin kohti Foxtrot 8 ja hyökkäisin jalkaisin. Are there any alpha vehicles out in the field at the moment? Vaunu tukee konekiväärillä. Sitten mä ette tuonne harjanteelle tien yli. Any alpha vehicles currently out in the field at the moment, in the Delta area. Sierra 1 is on its way from the south, Delta 5. Immonen. Well. Kun me lähdetään yli, niin pistetään konekiväärit tähän mäen päälle ja tähtä täystys northwestiin. Lamaat on vihollista, otetaan tuolla. Okay. Vehicles, take positions so that you can fire towards Foxtrot 8 and support the infantry as they push. I think we'll just try to have Alpha 2 and Alpha 3 in the front with Alpha 1 behind, ready to flank or support. Vaan
Dragonussa on... Alpha 1, let me know when you are ready. Kerta 5 ja Dragon. Alpha 1 ready. Vähemmäs hyppäsin ulos sieltä. Alpha 2, Alpha 5, push towards box of 8. Alpha 1, follow the two others and be ready to support them. Kannattaa käyttää digimerkinaatissa. Lähdetään liikkeelle. Vaan valmiin tukeen Northwestiin, punainen samoin. Sitten vihreä ja sininen lähdetään eteenpäin. Törkeä. Tavoitteena on noin kaivetut asemat tuolla suoraan Northissa kukkulan päällä. Free moving. Speak John ja use XP, mikä teen sijaan. On punaisen mukaan. Puitte. Hiljasta on punainen, tuolkaa teki vaan yli täällä. From Alpha 01, do you want us to be in a column or do you want us to attack somewhere else? Vehicles, take positions where you can support the infantry and just give fire them fire support. I think the vehicles need to sit still, we can't shoot during movement. Alpha 3 at Foxtrot 8, no contact. Joo, Northwestiin pusketaan. No niin, Ryke, tulkaa vaan. Jalkaväki jatkaa liikettä Northwestiin, siellä näkyy lisää kaivattuja asemia. Hepä suoraan. Seuraava harjanne. Vaaliko se miina? Niinkö porukka juoksi? Ei tuo miina. On epäsuora, on epä. Joo. Alpha 7, Alpha. Hold at Foxtrot 8. Wait for flashes at Foxtrot 9. My bad, I miscommunicated the flash time. Tuli mut ihan viereen. Water fire should be lifted now. Kukka ja vuo. Hammer kunnossa. Again, do not push beyond the road east of Foxtrot 9. Pystynä kans. Jatkaa Alpha 3, repeat. Are we expecting any more indirect fire? Vihollista radar-installaatiossa. In 2 minutes, Foxtrot 9. Radar-installaation vihollista. Have a fire, then you should be safe to move. Punainen of course, then we can shoot there too, but that's all I have in stow. Kolmessa suunnassa, niin ampuvat RPG-tä meitä päin. 10-2, are we firing mortars at Foxtrot 9? Se on se radar-installaatio käytännössä, kyllä. Siellä on vihollista täynnä. Alpha 3 engage, enemy radar installation, RP, enemy radar installation. Kope. Olen pukittuneena Commander Gunnin asemaan. En voi käyttää asetta. 10-2. 15-2. Alpha 2, send message. Are we firing mortars at Fox 9? Alpha 7, are we firing mortars at Fox 9? Pystys puskee Northwestiin. Affirmative, wait. Radarilla tosiaan vihollista sinne sisään. Mä odotan, että tuleeko sinne epäsuoraan vielä. So do not push west of the north-southbound road that leads across the ridge F9, F8. Copy. Copy. What we'll try to do is we'll... If any squad is... If you can think you can flank north to attack Foxtrot 9 from the north, let's do that. Immoni jatko elossa. So, Sijainti. One squad is now moving into the mortar fire that's gonna come down. Copy. Alpha 1, flank Foxtrot 9, move northwards for the likely attack routes area and attempt to be ready to take Foxtrot 9 from the north. Kohta pitäis tulla epäsuoraan tuolta sen jälkeen, kun ne iskeytyy, niin lähdetään liikkeen. From Alpha 01, we're moving to Delta 8. Mulla on kuulemma uniformpuki, miten mä korjaan sen? Copy. Ei self-interaction, fix uniform bug. Hammeri on täällä Nortin puolella tuosta radarista. Radarin näkyy.
We have enemies on India 5 and India 6. Vittu, mä oon vielä juuri. Kuitsi, sä oot edennyt aika pitkälle. Me ollaan edelleen täällä. Nordrist suora itse. Epis osuu aika hyvin. Nyt kannattaa liikkua. That should be all the splashes. I think you're not even confident. Liikkeelle. Elikkä jalkaväkki, lähdetään hyökkää. Mortar tablet, but time checks out. Punainen jakaa perälle sen kaverin kanssa. Suosittelisin koukkausta Nordin kautta, koska täällä ei näytä olevan ketään. Siellä on toiset ryhmät koukkaa Nordista, niin hyökätään suoraan ovesti. Alpha Platoon, let's try to push on the Foxtrot line. Eli vihreä sinin lähdetään liikkeelle, punainen perälle sen kaverin kanssa. Alpha 1 is moving north from Foxtrot 8 now to... Epiikkaa joku, mutta tuota vaunusta pihalle. Alpha 2 is moving from the west, southwest. Copy, very good. Alpha 3, what's your position? Three attacking radar station directly from east. Okay, copy. Yeah, I see your squad now. That's good. If you keep shooting from where you are right now, I think that's gonna buy some time for the rest of the platoon. Salva 01, do we have friendlies in Foxtrot 9? Friendlies are pushing towards Foxtrot 9 right now. Omia tutkan tasalla. Good. Armi karkea tilaa. Johnny, mikä teikä vikaan, ettei pääse vaadus sitten ulos? Mulla on näkymä, että mä oon niinku kanneri potiilionossa, mutta mä en voi niinku tehdä mitään. Mä yritin vetää tuota Odea pihalle täältä, niin mä oon niinku täällä vaunun sisällä. Kun sä se osan ulkopuolella, oikein niinku irro. Ymmärrän. Mitähän mun pitäis tehdä? Mä koitan raata sut johonkin vittu. Alpha 1, Alpha 1, we are at kiitos. Hill 43, southwest of Hotel 1. Copy. Alpha 1, take a position from our north, Foxtrot 9, and just try to get observation north. We have enemies somewhere around India 5. Toista on vihollisen jalkaväkeä tässä meidän northwest puolella. Westissä saattaa olla vihollinen, mutta se hyvin lähellä. Oikein. Joko oma tai vihollinen, mä en oo varma kumpi siinä. Hammeri menee eessä täällä vestissä. Jalkaväki, kokoontukaa tän oma tutka-asemasta niin tänne länsipuolelle. Toista niitä tämmösen länsipuolelle ottaa kokoon. Hyvä, paikka, hotka. Auton kanssa. Laitetaan ruukees. Alpha 3 at Foxtrot 9 West. Alpha 2 on top of Foxtrot 9. Okay. Our task right now is to engage enemies at India 4 and India 5. So let's try to move north towards likely attack route marker and suppress enemies to our north. Tossa oli alarinteessä yksi vihollinen, jonka mä ammuin, tuli vähän takki. Alpha 01, this is Alpha 10. Alpha 01, move to the south side of the lake, west of Foxtrot 9. See if you can shoot north across that lake, spot enemies in the India 4 area. Älä viturtaa. Seuraavan kapis. Kuit, tulkaa tähän vestipuolelle, tähän vähän alarinteeseen, vähän ryhmän kokoon tänne. Herkkis on tossa ihan tutko vieressä, elikkä minut ampuu tähän, mutta. Kuet tälle Herkkis, kootaan ryhmä tähän radarin tähän vestipuolella. Seems like there may be a TR at roughly hot. Ajatakaa tässä ja tää pohjoiseen. Southwards the PRV break, break. Contact BTR India 4 out. Operat. BTR India 4. Onko porukkaa järven puolella jo? Hiikarimies tähän nyt. Oh shit. Reveille, what do you think about we have with the one squad currently contact our north? What do you think about you guys going around the lake to take the west left flank here? Suunnassa 320 vihollista. We got enemies to our northwest. Ah, yeah. Liikettä. Mitä se on? Can't really advantage here. Näe. Siellä on kaivettuja asevia. Ne näkyy kyllä.
Suunnassa 320 oli joku ajoneuvo ja vihollista. Pidä sitä silmällä, kun siellä nyt varmaan on vihollista. No. 320 edelleen. Northwest, siellä on vihollisen BTR. Sininen, tulkaa mun asemaan. Alpha 01, off down. Alpha 3, we get enemy BTR northwest of the lake. That is northwest of Foxtrot. Sininen ja punainen on täällä tota tutkan. Copy. Northwest puolella kahtomassa järveä. Alpha 01, off down. Missä on reilu? Tuolla näkyy BTR. Do you believe it is feasible for us to move infantry on the south side of the lake towards India 1? Kompensi suunta 325 radarin vestipuolelta. Suoraan 320 kilo. Zero one here. We haven't been killed yet. It should be possible to do a manned assault. Copy. Alpha 3, move towards the... Move through to the west side of the lake. On the, so move south and then to the west side of the lake. We'll try to get our entire platoon around on that side. It's a negative, we are currently in contact with the BTR, trying to get our track into position. Copy. Huomio, tota... Niin moni ampuu vihollista vähän liikaa, niin ne ampuu takaisin, mulla on ihan paskana täällä. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2. Uu, siellä on vihollista. Ampakaa lisää. We are currently holding Foxtrot 9. BTR tapettiin, se savua siellä. Copy. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 1. From Alpha 1, BTR destroyed. Copy. Alpha 1, suppress India 2, India 1. Alpha 2, Alpha 3, try to take India 1 from the southeast. Alpha 3 copies. Alpha 10, Alpha 01. Yeah, se on kyllä haavoittuneita. India 1 is occupied by enemy fortifications. I would recommend a push towards India 7 and then come in from that side. Hoidetaan ne kuntoon sen jälkeen, meillä on uusi. Yeah, that could work. That could work, definitely. A direct assault into India 1 is not advised, because they have, in the woods there, they have fortifications watching. They're not, they haven't seen us yet, but they will see a movement into the woods. Jees, elikkä varmaan näetkin tuot tulee phaseria. Go ahead, off to. Joo, siellä on vihollisen lähtöä. Do you want us to hold the Foxtrot 9 or do we have any other orders? Alpha 2, Alpha 3, move southwest down south of the lake for west. Kyllä. And then attempt to flank India 1 from the southwest. Two copies. Eli ryhmälle tiedoksi, kun haavoittuneet on kunnossa. Alpha 3, did you copy that? Alpha 3 copies. Joo, kaikki kunnossa vissiin. Kuitti, lähdetään kiertämään tätä järveä meidän vestipuolella tuolta southwestin kautta. Pitää mennä tuonne metsään, mistä ne viholliset ampuu. Alpha 1, send message. Tehdään sillä, että jätään punainen tänne taas sen konekiväärin kanssa. Otetaan sininen kärkeä ja vihreä seuraa. Kiertetään tää järvi southwest puolelta tuonne metsään. You well. Alpha 10, Alpha 1, we have pushed the enemy back a bit northwest, out. Eli vihreä ja sininen, tulkaa tähän tielle suoraan Alpha vestiin, alarinteeseen. Alpha 1 is on likely attack route, mark 4. Copy. Alpha 1, try to push towards India 2, India 1 from there, and do a VIK trap. Meanwhile, we're sending the rest of the platoon on the south side of the lake. Alpha 01, send message. Tulta tulee, we're taking heavy fire from India 1. Copy. When, Jim sanoi, että vihreä sinne nyt alas sieltä määntä, lähdetään tästä. Any infantry push to the west, northwest of Foxtrot 9 is highly advised you're gonna get slaughtered. I recommend we do a mobile push past these guys and just push crossroad. Suosittelin siis tää Nordin kautta kiertämistä, koska sieltä tulee suoraan tuota Nordwestista tulta. Joukkue tietää tän, me hyökätään täältä etelän puolelta. Alpha 10 under fire. If I'm American, we ignore Alpha 1, just drive past them. Yep. You can ignore Alpha 1. They're doing heroic shit. Alpha 10, Alpha 2. Send message up 2. Can we get a medic on top of Foxtrot 9? Two people down over here, rest of the squad is moving west. Yeah.
Alpha 3, are you able to help me with that? Eli Kapio, semmonen kuollut liittyy säkin vaan tähän jälkiväkihyökkäykseen, eli alas rinteeltä vestiin, tielle, sit kaislikkoon pitkin suojassa. Suosta kolmesta sataa, me on ampu. Reveri saatiin vaunuja ollaan peisissä. Kuitti, ajakaa Delta 9, ilmoittakaa kun siellä. Wrong net. Delta 9. Ajakaa Delta 9, ilmoittakaa siellä perillä. Yes, kuitti. Tuomio, vihollisella on ainakin kolme KR asemaa, missä me pistään niinku tota tähän järven suuntaan. Ihan tukea tarvitaan taas, se on itsemurha mennä tosta minnekään yli. No me ollaan jo täällä. Odotellaan tässä hetki. Jep. F3 lead elements west of the late break. Taking okay. Heavy fire from India 1. Okay, I think we'll have to commit to this quite shitty plan, but I think it's our last bet. Hälytys, MTB, vihollisen vaunu suoraan vestiin. Se on Alpha 3. Älli tälli. Enemy vehicle south of India 1. Enemy vehicle south of India 1. Oma marsu antaa tulitukki, mutta tää on silti tää on tosi vaarallinen ylitys siellä. Kun se vaunu saadaan pois sieltä, niin avautuu... Alpha 10, Alpha 2. Go ahead, Alpha 2. We are unable to move from Fox 9 to India 1. Se oli tossa, se meni sen katon. Teekän käsivuotis. Pois. Loppukunto kesken tän matte. We might be able to deal with really the M1 Keltaiselle tiedoksi, kun saavutte Delta 9 India. Maybe we can buy time for Bravo. Stand by. From Alpha 7, is anyone able to get a fix on enemies at India 1? This is Alpha 3, the enemy vehicle will retreat that we'll start probing towards India 1 shortly. Copy. Okay, Alpha 2, I think you can follow Alpha 3. Alpha. Still seem to be taking 40 mic fire from in the area. Alpha 10 at home. Cool. Saako sen Dragonin ampumakuntoa? Yrität. Jostain se sitten menee maan sisään tuolla. Okei. Okay. No ei jäädä tähän. Lähdetään hitaasti tonne west-northwestiin. Ja pidetään isot välit, että ei tuu hirveästi tappioita. Elikkä... vain osa meistä kuolee. Mut siis... juuri näin. Kyllä me tarvitsen saa tulitukea, kun ne näkee tähän niinku suoraan, tiedätkö? No meidän vaunun pitäisi olla tuolla. Mut ei ne tiedä mitä ampuu, sen takia meidän pitää mennä etsiä se vihollinen. Mut teikällä meni jalka paskaksi. Tää on ihan fine. Mä oon ihan okay. Fine. Alpha 2, send message. Lähetään vaan hitaasti tonne northwestiin, mutta tähänkään voidaan jäädä. Alpha 2 is taking back to the Fox 9, we have a medic coming there. Unable to go to west. Copy. So what's happening now is the company is shooting howitzer on India 2, so we will try to take India 1 and just stay in contact with the enemy so he will sit still on top of India 2. Alpha 1, sit rep. Alpha 3 is slowly probing our way towards India 1, only light contact. Copy. Keltainen tilanne. Ollaan kohta MSP2 merkillä. Kuitti. So, again, even if we're able to take India 1, do not move to India 2 yet as we are shooting a lot of indirect fire on it. Alpha 3 copies. Joo, suora pohjana. India 2 oli meistä pohjoiseen, se tottuu epäsuoraan. Tulta tulee nordista. Alpha 1. Go ahead, Alpha 1. From Alpha 1. My squad has been wiped out somewhere around I-4 area. One person left there. I am Foxtrot 9 in need of medic. Out. Copy. I think Alpha 2 has a medic by Fox 9.
whatever stragglers you have them follow Alpha 3 after he's done with his medicing. Radarilla vai? Ei oo, se on eteenpäin. Jos me ollaan puskemassa jo ihan... kuuluu moottori jäntä Northwest Shuttle, se vihoit se L tälle pitäisi kässä lähellä. Samri, okei. Joo. Like the FR... tässä ryömii menemään Northia kohti. No niin, sieltä tulee Northwestin edelleen tulta, eli siellä on joku KK-asema edelleenkin. Varmaan se vihoit se vaan. Meneekö niitä kylkkeen? Kyllä. Pit your South of India 1. Joo, herkki sinä lähellä. Enemy BTR, India 1, West 50. Saatko paikattu? Yritän. Whichever that fucking vehicle is south of Fox 9, you have an enemy BTR northwest with a smoke grenade. Vihreä motor at Delta 9. Taisi kuolla tänne järven pohjoispuolelle. Onks toi Factor 98 alue sillä, että sinne vois mennä vaunu? Alpha 3, have you taken any capture? Minä oon tällä hetkellä henkilökohtaisesti päivystämässä Factor 98. No me tullaan siihen. Se on se jalkapäki, mitä meitä on jäljellä, me ollaan India 1:stä itään 100. Tähän tää tekee. Mä kaoistin näistä hajua. Meillä ilmeisesti hallitaan India 1 India 2 välissä. Minne suuntaan se on tästä? Like fire team size. Jos minä tuon teen sinulle, sinä varmaan herri. Tästä mä pysähtin jo sydämme. Perkele. Onko se sillä muita kuin omia? Sanoit tulla vastauksen, me ruvetaan ampumaan. Immonen, olitko vielä tässä kohdassa? Kyllä. Okay, Alpha Element, we're not pushing India 1. We'll try to just maintain Foxtrot 9 to help Bravo gain some breathing room to our north. Alpha 01, send message. Mikä järvi jää teille oikealle käelle? Oikein. Standby. Kentällä. Täällä ei näy vihollista täällä tota vestissä ainakaan. Respäät ottakaa tosta vaunista North Eastin koko. Keltainen, mikä sijainti? Mulla on ryhmän vieressä. Mikä on ryhmä sijainti? Intian nelosesta etelään. 039-14106. Joo, sain. Tullaan sinne jalkasi, pitäkää. Move to India 4. India 4, copy. Respawn, lähetään jalkasin India 4:lle. People have to fight, there are contacts at India 9 and Hotel 2, so move to India 4 and see if you can shoot anything to your north. Alpha 2. Alpha 3 back on net. Situation, squad currently holding with vehicle at India 4, moving response there on foot. Reveli, me oikeastaan siis edetään tässä Alpha 2 mukana. Juu, kuulostaa hyvältä. Yep, Alpha 3, move to where together with Alpha 2 to India 4. Wilco, out. Missä se Alpha 2 etenee? Lima 2. Onko toi India 2? India 2. India 2. Nortti. Oh shit, mä oon hullun paljon teistä tuotta täällä oikealla. No. On semmoista. Alpha 10, Alpha 2. Go ahead, hei, ollaan jo puolessa väliskartta. We mistakenly went to India 2, we are
now going north to India 3, India 4. Tässä kun mennyt kun vaan 2 tuntia ja varmaan 200 tikettiin. Oi vittu mikä aukko tuolla ottaa. Jep. Alpha 10 is currently sort of by India 4. We apparently got some more respawners, so we'll try to gather up the platoon to continue moving from India 4. Saattaa tulla jo runtuu siitä meidän ihan alun vaunusta, kun mentiin vähän ulos. Saattaa. No ryhmäjohtaja, mulle tuota ohjeita, että mitä mä teen. Sijainti. Mä luulen, että mä oon jossakin Hotel 2 India 9 Golf 5 suunnassa. Kuitti näin kartalta. Osaisitko sitä suunnistaa India 6, se on tommonen tienristäys? Olemme 20 jalkaväestä vihollista kaukana. Tuli toiselta ryhmältä tietty. Ja hammeri toista, uskotko, että pystyt suunnistaa India 6 risteykseen? Joo, mä yritän löytää sitä tuota kartalta. Pieni hetki. Okei, okay, elikkä mä näin suoraan vestiin. Noukitaan sut sieltä, me on laite kävelemässä siihen suuntaan. Stand by Alpha 1, move India 4. Kilo, India, kilo Alpha 4. I am moving my platoon towards India 4. I've one squad coming in from the southwest and one from Foxtrot 9. Of course, one of my squads just respawned, don't worry. Joo, sieltä lensi. Osuiko teihin? Sorry, was that wrong? Meillä on se jalkaväki Nortti. Johnny, uniform bugi. Oot ihan valkoinen nyt. Ajoneuvosta norttiin suoraan vihollista toinen puoli tiedä. Tää oli Ansa. Toimiks tää KK täs vielä? Ei se kyllä taitaa toimi. Alpha 1. Go ahead, Alpha 1. Alpha 1 will now move from Foxtrot 9 towards India 4, dismount there and then continue the attack towards India 2. Over. Ei toimi. Vittu hyppänyt ylös, me tuu pahmaa. Ei ollutkaan niin vaanu. Johnny, pistä sit suojaisessa se uniform bugi. Korjaten. Hammeri otti tulta tuolta Nordista. Joo, Nordissa on asemia viholliselle ja... Alpha 10, Alpha 01. Hammeri etenee west. Alpha 10, status on India 2. Tässä on viholliset India 2 asemat, is, niin mä menen täällä tuota saapuolla näitä asemia. 01, copy. India 2 is friendly, Alpha 2 is west of India 3 on the company third objective. We are fighting to the north. Copy. Let's move everyone to India 4, and then attack northwest to Julia 5, and then into MSP6. So, everyone move to India 4. Nortti 10-20, asemia vihollisella. Otas tässä pieni tähdistystauko. Onko herkki seis? We don't necessarily have to go directly to India 4. Let's meet somewhere between India 2 and India 4. Ollaan nyt tässä India 6. Mut siis tota... Meikä on tässä Reveri ja Kapen kanssa tota etulinjassa. India 6 on meidän sijainti. Siellä on vihan se BTR. Näköjään. Yeah. No, täällä on nyt rinkilääkintä menossa. Guys, we have enemy BTR visual. Do you have dragons? 10 Alpha 1, we are ready from India 4 to attack towards Julia 5. Any dragon guys here? Can... Okay. Alpha 5. Enemy BTR to our northwest. Pitäis tulla. Järkis ei mennä sinne, siellä on se BTR tästä liikkeen. Joo, ei vittu, täällä kuolee porukka niinku ihan... Alpha 2, Alpha 10. Joo, sua kyllä tarvitaan sitä, mutta täällä. Ei, kone tykki
veti ihan lanaktaan poron tässä. I believe Alpha 2 lead was just shot down. Siis vittu! Alpha 2 to ICD, copy. Ammeri suunnasta 20 about on jotain tulitusta kovasti tuota tulossa teitä kohti. Yritin varoittaa niitä, ehkä ne ei ymmärtänyt. Walrus, get your ass up. Saako ryhmä jotain luvaa edetä eteenpäin? Meillä on vihollisen vaunu tuolla nortissa, et sinne nyt ei ainakaan kannata mennä tästä. Joo, meillä on visuaali siihen, meidän pohjoistaa vielä sen ryhmän. Mä oon siellä aika lähellä sitä vaunua todennäköisesti. Good luck, Alpha 1, Alpha 2. Go for Alpha 1. Alpha 4 took a lot of casualties to your left. Nyt ollaan järjellä. Just try to get these people up and then move to you, and then we will attack together. Copy, we are holding Alpha 4 until new orders. Over. Onks Big Sonic tai Usebox radiossa, mikä sijainti? En osaa sanoa sijaintia, hengissä ollaan tässä kuitenkin vielä. Immonen Big Johnny Jusax on tässä. Dragon lähti! Tulee kans West North Westistä tähän Indian alueelle. Herkkis, vaunu sielläkin. Herkkis. Did you hit him? Herkkis, herkkis, työtä. Potilas, potilas, potilas. Herkkis, potilas. Meikä ei tässä ollut tuohon eteen, rupeen hoitamaan. Alpha 10, Alpha 1, do you have permission to start attack? Over. I got it. Okay. Järki, saako me se B-tähden? Okei. En tiedä, onko ne mihinkään, mutta meikä hoitaa näitä äijiä. Talk. Reveli Mark, Alpha 1. Lähetä viesti. Saanko mä edetä ettei mä teetjetaa? Zero one. No me ollaan nyt täällä India 6, mä en nähnyt sua vielä. Okei, Alpha 1, sorry for the wait. I'm gonna try to get Alpha, the remnants of Alpha 3 to join you in attacking Northwest. We have an enemy DTR, Julius 5, Northwest 100. Sit sä oot kyllä yksin, älä mene solo sinne edes selosta. Copy. Mayor's policy attack. Over. Yes. Pidä asemat, jos tulee naamalle joku, niin sitten on heitä. Julius 2, North. Tämä selvä. Alpha 3, the sub 10 on your short range. Send message. Oh, you're up again. Good. Leaving us not. Alpha 3, Alpha 10. Send message. Yeah, set up. Help squad at India 6, break. Rest of squad somewhere of India 2, engaging enemy around Julia 2. Copy. Move to India 4, then attack towards Julia 5. Alpha 1 is already moving in that direction. Alpha 1, you have enemies in the trenches to your, like, 5 degrees far. On, lähetään kohta irti. Immun, jotka olis. Kyllä. Osaatko sanoa, missä te ootte? Shooting mortars, you get to northeast. What heck? Otasko Indian kantara company their objective? Joo, kuulostaa hyvältä, kontaktissa? Quite a few enemies. No sanotaan, että mun ympärillä 7 ruumista täällä näin. Joo, tästä tulee ainakin Northwestista ja Nordista tulta tähän. Varmaan sanoisit kaksi eri vaunua. Pystyttekö irtautua? Jos me jätetään kuolleet tänne, niin joo, mutta ei. Selvä, eli et pysty irtautua, kuitti. Joku ei hyökkää nyt tuon Northeastin kautta, eli India 4, India 6, siellä yllät viitosella nyt meidän hyökkäysreitti. Jos et pysty irtautumaan, niin sitten ei voi. Onks keltaisesta ketään elossa? Hammeri, omat hyökkää nyt sinne pohjoiseen, jos pääset yhteyteen, niin hyökkääksä. Session. India 4.
without any more falling. At this Alpha 3, we got heavy casualties, so currently unable to move north. Okay, we currently have 7 minutes of playtime left. Let's just try to push all the vehicles and infantry as far as we can towards Juliet 5. Just kill as many Russians as possible. Kärkkis, mitä sä teet? Enkä mä nyt ampunut vahingossa. Kyllä. Ei jumalauta. Managing chest. Tico, he's up. Nice. Thank you. I'll hit you up. I'll run. Yeah. Enemy between Juliet 2 and Juliet 5. Ja kapean suunnassa mä lähden kantaa sitä ja lähdetään pohjoiseen, että pitää ottaa terrainia haltuun. West of Juliet 5 there's a bunch of RPGs lobbing rocket towards. No niin, kape, kiväri käteen, lähdetään pohjoiseen. Okay. Ja tosissaan nyt suoritetaan tämmönen viimeinen ruissa tonne Juliet 5:llä. Kaikki kynnäkykyvät sotilaat siihen suuntaan. Siellä on pihan se Betteri Northwestissä. Hei! Alpha 02, 2 BTRs Northwest, 2 BTRs Northwest. Kaks pihan se BTR ja Northwestissä Juliet 2. Alpha 3 pushing north now towards Juliet 5. Eli jos mä kuolen, niin jatka vaan hyökkäys tonne Juliet 5:lle, Juliet 6:lle asti. Jawohl, jawohl. On jotain näytettävää sitten, peli loppuu, kuinka pitkälle päästiin. Siellä on meidän vestissä nyt on vihollisen vaunuja ainakin. No, jos spiritualisti riitataan, ylivettävä. Vihollis suoraan vestissä. Juoksi tiestä yli. Elikkä omia Nordissa, ne on oma porukka. Kuitti, vihollinen juoksi just vestistä tiellä. Yeah, lots of trenches, Juliet 5 and westward. Hyvä. Yritetään nyt ottaa siitä pari tappaa. And we seem to have taken train up to Juliet 5 now. Yeah, that's firm deep out 3 at Juliet 5. Copy. I believe run this also down, or maybe not. I don't know. No, actually, never mind. He is down. It's essentially a pretty big roll at this point. Vähän vajaaks, jos olet nostettu yhtään enempää, niin... Joo, niin. Joku sieltä ampuu takaisin. Alpha 15, Alpha 1. Go for 7, or whatever. From Alpha 1, did I hear Fia Kriget? Yeah, you did. From Alpha 1, I declare the free war out. Ne omat maarit puskee nyt sinne savukasta, kantaa ammukka. Onko muusta ryhmästä kuulunut vielä mitään?
Okay, she's going to land at Juliet 2-100 now. Kuitti, lähtekää hyökkää pohjoiseen vihollisen suurimmassa, kun sinut tuhoat tai vetäytyy. Näkyy tommonen sateenkaarisaavu. Enemy pushing from Juliet 2 for Juliet 5. Alette just suolaa vetäytymään vihollisen kahden miehen pairitiomien pois puolella. Kuulostaa hyvältä. Järkkis, tuutko tänne? 2 minutes. Järkkis, tuutko tänne? Enemies are pushing down from Juliet 3 towards Järkkis. J2 and J5. Noni. Eli vihollinen hyökkää kuulemme nyt tonne Juliet 2. Vedetään tästä rykästään tän aukeen yli, otetaan asemat tossa rakennetulta tai liinatulta alueelta. Helppo homma mennä. Järkis perässä, Northwesti. Meillä tosiaan nyt Juliet 2 ja 5 välissä. Mettäreunassa jossakin vilua. Joku pairetti. Kuitti, me lataan nyt asemat Juliet 2. Joo, sitä menet lännestä itteen ja päästäkö sitä kylykkeen. No me ei voida nyt miettiä sitä. Vihollis pitäisi olla lännessä, yritetään saada ne. Tää hitaasti ryömii eteenpäin. Tää ei nyt ryömii, mutta etenee. Gracias.